Nyt testataan, kumpi näistä suklaalevyistä on parempi. Onko Fazerin sininen vai kenties Marabun maitosuklaa? Avataan molemmat. Kommento alle, kumpi on sun lempari. Eka maistellaan Marabuuta. Joo, on kyllä hyvää. Sitten Fazerin sinistä. Nyt on aika tehdä päätös ja ennen kuin mä kerron sulle mun tuomion, niin tilaa mun kanava. Ja nyt kun sä oot tilannut mun kanavan, niin kyllä se on niin, että Fazerin sininen voittaa tämän kilpailun. Mitä toivot mun seuraavaksi maistelevan?